puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1. Jos ajattelet sitten tätä niin kuin muutosta ja tätä mahdollisuutta, mikä nyt avautuu suomalaisille autoilijoille ja monille sadoille tuhansille autoilijoille, niin minkälainen merkitys sillä mielessä on? No täällä on todella suuri merkitys, että tällä hetkellä ehkä näiden varsinaisten tehdasvalmisteiden flexifuel-autojen tarjonta on aika vaatimatonta ja tämä on todella hyvä vastaus niin kuin siihen tarpeeseen, mitä me myöskin sitten polttoainemyyjänä toivotaan, että niitä autoja eli nieluja, jotka voi käyttää tätä RE85 polttoainetta tulee enemmän ja nyt meillä on niin kuin semmoinen massa ajoneuvoja 5-700 000, jos sieltä saadaan muutama 10% konvertoinnin piiriin, niin kyllä se lisää merkittävästi tietenkin meidän tuotteiden myyntiä, mutta myöskin erinomaisesti niin vähentää päästöjä. Puhtaampaa, siksi halvempaa. ST1.